Oho, mitä hän sitä teki? No, esittely video. Täällä BMW 3x10 2,5 koneella bensa. Kestää täällä. Vajaa pittyä. Ei se mitään ole, että tää on vähän tällainen. Tää toimii. Kaikki korjattu, vesiputki vuotaa. Uuden piirtäjä on, mutta ei käy kaikilla. Nestettä on siellä vähän vielä. Akku ei starttaa. Memarin merkki on, että pois ettei tarvitse hävetä. Ja jos poliisi tattuu pysäyttää, niin en oo sen omistaja. Tää on Tampereelta. Kaikki toimii täällä. Tuunikin Vanteen Reijäks Korollasta vai mistähän nää on. Ja nää on levipellit saat reikut tuota. Vähän levennetty kaartaa ja on vähän tällainen. Täällä on kevennetty tänne jäädä, kato. Tää on hyvä. Tää jakso mennä, niin tää on kato. Vähän kevennetty, niin jaksaa. Täällä on pieni reikä täällä näin ja tuolla näkyy pientä reikää. Lunta on tullut sisälle aivan hirveesti. Rattilukka on näin hyvä. Käkkäri, siellä on nappi pistetty pohjaan, että saatte kun nypätä vaan. Ja tähän vielä. Niin ja hyvä, ovekin auki. Näin on tyhjä auto. Saatana. Pako. Mitä vittu? Pakoputki on poikki, no kisa ääne, kato. 200 hetkoa lisää, ainakin 360 hetkoa. No, mitähän tästä vielä, vähän katkenut tuo vetokorvakin vittu. Ei jumala auta, tarvitse kun edestä vaan vetää. Saa, siinä kun vetää edestä, niin silloin on tuota Pemari-miehille pientä, että taas hilataan Pemaria, jumala auta. Niin ja tietenkin amispalo palaa mitään, ei täällä bensaa yhtään, jumala auta. On 13 aset takana vittu ja 14 aset edes kyllä lähtee. Ostakaa Pemari 300 euroa.